Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Unit 9, Tape 2, Variations for Repetition. Haluaisin varata paikkalipun. Haluaisin varata makupaikkalipun. Haluaisin varata lentoliput. Matkustaisin ensimmäisessä luokassa. Matkustaisin toisessa luokassa. Matkustaisin turistiluokassa. Haluaisin kuukausilipun. Haluaisin perhealennuslipun. Haluaisin koululaislipun. Haluaisin opiskelijalipun. Haluaisin matkailulipun. Voisimmeko vuokrata kesämökin? Voisimmeko vuokrata loma-asunnon? Voisimmeko vuokrata asuntovaunun? Useful words for repetition. Tuulikaappi. Eteinen. Olohuone. Keittiö. WC. Sauna, pesu ja pukuhuone. Uima-allas. Ruokailuhuone. Kirjasto. Isännän huone. Varasto. Makuuhuone. Autotalli. Vaatehuone. Kylpyhuone. Komero. Kattilahuone. Comprehension exercises. Number one. Päivää. Haluaisin 2 makuvaunupaikkaa Helsingistä Rovaniemelle jouluaattona. Valitettavasti makuvaunupaikat on loppuun myyty. Meillä on vain istumapaikkoja jäljellä. Makupaikkoja on enää jäljellä jouluviikkoa edeltävälle viikolle, ja nekin ovat ensimmäisestä luokasta. No sitten minun täytyy ostaa istumapaikkaliput. Haluaisin ostaa 2 lippua. Yksi lippu Helsingistä ja toinen Riihimäeltä lähtien. Haluaisin 2 ikkunapaikkaa vastakkain. Meillä on vain ikkunapaikka ja sen viereinen paikka jäljellä. Haluatteko liput tupakkavaunusta vai tupakoimattomien vaunusta? Tupakoimattomien. Onhan siinä ravintolavaunu. Totta kai. Onko teille jo ostettu matkaliput? Ei vielä. Voinko ostaa ne samalla kertaa? Kyllä. Matkaliput tekevät 150 markkaa. Istumapaikkaliput 15 markkaa lisää. Yhteensä 165 markkaa. Number two. Mieheni ja minä olemme juuri päässeet eläkkeelle ja ostaneet uuden osakkeen. Haluaisimme sisustaa yhden huoneen kevyeksi ruokailu- ja kahvinurkkaukseksi. Kalustuksen haluaisimme ranskalaisen bistrotyylin mukaiseksi. Olemme Ranskassa tutustuneet bistroihin ja luulemme, että meillä jo olevat 2 kevyttä nojatuolia sopivat tyyliin. Kyllä. Edelleen ehdottaisin, että seinät maalattaisiin valkoisiksi ja ikkunoihin hankittaisiin valkoiset sälenverhot. Ikkunaan vastapäätä tulisi valkoinen ranskalainen ovi, joka avautuu patiolle. Nojatuoleihin sopisi pieni antiikki sohva, joka voitaisiin päällystää vihreällä sametilla. Entä millaista pöytää ehdottaisitte? Se voisi olla matala, pyöreä ja valkoiseksi maalattu. Jotta tyyli olisi täysin ranskalainen, ehdottaisin, että sohvan taakse seinälle ripustettaisiin kultakehyksinen peili. Se on hyvä idea. Yritämme löytää sohvan ja peilin antiikkikaupoista. Kokonaisuus on kevyt ja huoleton, mutta silti hienostunut. Number three. Huomenta. Minä olen ulkomaalainen opiskelija ja näin lehdestä, että teillä on huone, jonka haluatte vuokrata. Valitettavasti se ei ole enää vapaa. Mitä tarkoitatte sillä, että se ei ole enää vapaa? Asuuko siinä jo joku?
Ei asu. Mutta täältä on niin huonot kulkuyhteydet, että kukaan ei halua asua täällä. Millaiset kulkuyhteydet sitten ovat? Täältä menee bussi kaupunkiin vain kerran tunnissa, ja yöbussiyhteys on hyvin huono. Minä en haluaisikaan mennä kaupunkiin useammin kuin kerran tunnissa. Sopiiko, että tulisin katsomaan huonetta tänä iltana 7:00? Kyllä sopii. Osoitteemme on Taivaanvuohentie 5A. Miten sinne pääsee? Minä asun ystäväni luona Korkeavuoren kadulla. Ottakaa Lauttasaaren bussi numero 5. Tulkaa sillan yli ja jääkää pois ensimmäisellä pysäkillä. Taivaanvuohentie on samalla puolella katua kuin bussipysäkki. Se on hyvin lähellä sienenmuotoista vesitornia. Lähellä mitä? Tarkoitin vesitornia. Ahaa, no nähdään tänä iltana. Kiitos ja kuulemiin. Nyt näyttää siltä, että meidän on pakko kuitenkin vuokrata huone, halusimmepa tai ei. Number 4. Miksi täällä on niin pimeää? Valot ovat juuri sammuneet, ja minä etsin katkaisijaa. Luulen, että se on tässä, missä minä olen, ikkunan vieressä. En usko, että se on siinä. Se on varmasti tuolla oven lähellä. Voitko kävellä sieltä, missä nyt olet, sinne, missä katkaisijan pitäisi olla? Nyt olen tässä oven vieressä, mutta en löydä katkaisijaa. Tule tänne auttamaan. Olisi parempi, jos sinä tulisit tänne, mutta vara, siinä välillä on pöytä. Mutta luulin, että panit pöydän tuohon nurkkaan. Se oli siinä viime viikolla, mutta siirsin sen. Number 5. Kuulutuksia asemalla. Ei. Erikoispikajuna numero 84 Kontiomäelle Kouvolan kautta lähtee laiturilta 9. B. Erikoispikajuna numero 8 Joensuusta saapuu raiteelle 14. C. Pikajuna numero 24 Lappeenrannasta ja Vainikkalasta on myöhässä 40 minuuttia. Sen odotetaan saapuvan raiteelle 1 kello 9.30. D. Laivapikajuna Helsingistä saapuu raiteelle 1A. Juna jatkaa edelleen Turun satamaan. I. Ylimääräinen juna numero 69 Rovaniemeltä on myöhässä 15 minuuttia. Number 6. Helsingin elokuvat tänään. Adams, värielokuva Merten sudet, kello 18.30 ja 21. Adlon, Peter Sellers elokuvassa Fu Manchun kierrot temput, 19 ja 21. Alfa Romeo, keskiyön pikajuna, kello 18.30 ja 21. Arita, piukat paikat, pääosassa Marilyn Monroe, joka ilta kello 19. Aksa, värielokuva Amerikan kikolo, kello 19 ja 21. Sinema, samurai miekka, joka ilta kello 19 ja 21. Korona, Flash Gordon elokuvassa iskevä salama, kello 18.45 ja 21. Elysee, Ben Hur, pääosassa Charlton Heston, kello 19.45 ja 21. Formia, Steve McQueen elokuvassa Metsästäjä. Arkisin kello 19 ja 21. Maxim 1, Sininen laguuni, Brooke Shields pääosassa. Kello 18.30 ja 20.30. Maxim 2, Woody Allenin ohjaama Muistelmia, kello 19 ja 21. Myyrmäki, Kramer vastaan Kramer. Dustin Hoffman pääosassa, arkisin kello 19. Nordea 3 ja Kino, Mies josta tuli miljonääri, värielokuva, kello 16.45 ja 18.45. Orion, Milka, ohjaaja Rauni Mulberg,
kello 18.45 ja 21. Rex, superkyttä, kello 19 ja 21. Rigoletto, ulvova koira, kello 18.45 ja 20.45. Ritz, Walt Disneyn aristokatit, kello 18.30 ja 20. Studio ykkönen. Diana Ross, elokuvassa Taikuri Oz. Kello 16.45, 18.30 ja 20.40. Studio kakkonen, Girls, kello 17 ja 19. Number 7. Helsingin teatterit. Kansallisooppera. Lauantaina kello 19.30 Ratsumies. Sunnuntaina kello 19.30 Taikahuilu. Kansallisteatteri. Suuri näyttämö. Lauantaina kello 15 Särkyneiden sydänten talo. Sunnuntaina kello 19.30 Jääkäri Stål. Pieni näyttämö. Lauantaina kello 19 Kultalampi. Sunnuntaina kello 14 Idiootti. Villen sauna. Lauantaina kello 13 Mestari Tontun seikkailut. Sunnuntaina kello 14.30 Meren nainen. Intiimiteatteri. Lauantaina kello 18.30 Ruunar ja Kyllikki. Sunnuntaina kello 14 Kuinka äkäpussi käsytetään. Ylioppilasteatteri. Lauantaina kello 16 Leikin loppu. Sunnuntaina kello 14.30 Makkosten musta maiskis. Kaupungin teatteri. Lauantaina kello 16 Anni mestariampuja. Lauantaina kello 19.30 Sotamies Jokisen vihkiloma. Reading for comprehension. Number 1. Unohditko taas maksaa sähkölaskun? En tietenkään. Miksi sitä kysyt? Koska talo on ihan pimeä ja myös kylmä. No se on kyllä helppo selittää. Kun tulin kotiin työstä, tunsin kaasun hajua. Panin lämmityslaitteen pois päältä ja katkaisin virran koko talosta, jotta ei tapahtuisi räjähdystä. Voit laittaa ne takaisin päälle. Se, mikä täällä haisi, oli vain maksalaatikko, jonka äitini antoi meille. Number 2. Mihin haluat ripustaa taulun? Haluaisin sen tähän ikkunan viereen. No entäpä tänne, pienon yläpuolelle? No se ei ole hullumpi. Ylettyykö lampun johto niin kauaksi? Siinä nurkassa on niin kamalan pimeä. Voimme aina polttaa kynttilää, jolla valaisemme sen. Minä pitelen naulaa ja sinä lyöt vasaralla. Älä lyö sormiani. Ai ai, sanoinhan sinulle, että olisit varovainen. Sinä särjit kehyksen. Nyt meidän täytyy korjata se. Number 3. Nautin esityksestä suunnattomasti. Niin, siinä oli kaikkea, mistä minäkin pidän. Joskus minua nauratti, joskus itketti. Ja toisinaan halusin nousta ylös ja taputtaa. Siltä minustakin tuntui. Sekä laulu että tanssi olivat paljon parempia kuin olin osannut odottaa. Huomenna on uusinta esitys, ja minusta meidän olisi mentävä uudelleen. Olen samaa mieltä. Katsotaan, voinko lähteä töistä vähän aikaisemmin. Number 4. Miten lomasi meni? Se oli melkoinen pettymys. Ilma oli huono, hotelli oli liian kallis eikä ruokakaan ollut erikoista. Ja mikä vielä pahempi, viereisen huoneen asukkaat juhlivat joka yö pikkutunneille asti. Sepä ikävää. Eikö sinulla kuitenkin ollut hyvä matka lomanviettopaikkaan ja takaisin? Menomatka ei ollut hullumpi, mutta tulomatka oli aivan eri asia. Kahden makuvaunuosaston sijasta, jotka olimme varanneet, saimme vain yhden. Siitä johtui, että yhden lapsista täytyi nukkua lattialla. Saimme tuskin nukutuksi. Eihän. Sano minulle, mitä matkatoimistoa käytitte. Haluan välttää sitä. Number 5.
Mitä te haluatte tehdä tänään? Mennään kävelemään metsään, koska on niin kaunis ja lämmin päivä. Se ei ole kovinkaan hyvä ajatus. Nyt on vilkkain metsästyskausi ja metsä on täynnä pyssymiehiä. Se on totta. Veljeni meni tänä aamuna aikaisin metsälle. Olisi paras tehdä jotakin muuta. Minulla on idea. Mennään Korkeasaareen eläintarhaan ja otetaan kuvia eläimistä. Number 6. Haluaisin ottaa autovakuutuksen. No niitä on monenlaisia. Antakaapa minun selittää niitä teille. Kallein vakuutuksemme maksaa sekä teidän että toisen osapuolen omaisuusvahingoista. Tähän täysvakuutukseen kuuluu myös palo- ja murtovakuutus. Se kuulostaa juuri minulle sopivalta. Onko tämä vakuutus voimassa ainoastaan Suomessa vai suojaako se ulkomaillakin? Se on voimassa kummassakin tapauksessa. Jos päätätte ottaa tämän vakuutuksen, olkaa hyvä ja istukaa ja täyttäkää tämä kaavake. This is the end of Unit 9, Conversational Finish.